Pin mässyperjantaissa tänään jotain, mistä en ole edes kunnolla maksanut. Itse asiassa en ole maksanut ollenkaan. Onko se sitten, onko se vähemmän kunnollista maksamista kuin jos en olisi maksanut? En tiedä, mutta tämä on kuvattu taas minun kännykälläni, koska videokamerani on edelleen lainassa, Erkki. Palauta minun videokamerani joskus. Mutta Nescafe Choco Moka. Ja tosiaan tämä on tarkoitus juoda kylmänä. Mulla on hyvin huonoja kokemuksia tällaisista tölkkikahvijuomista. En tiedä, en ole tainnut välttämättä just Nescafeen juoda aikaisemmin, mutta tässä saa 1 kruunun panttia. Eli nämä ovat vielä importteja. Saako tätä kaupasta? En tiedä. Helkkaristi tässä on kaloreita, varmaan ihan järjettömästi suolaa, ei suolaa kuin sokeria, kyllä on. Hyvä. Mitä tämä sisältää? Kahvia, 57,3%. No se on itse asiassa aika hyvin, koska näissä usein on aika vähän loppujen lopuksi kahvia. Mulla on muuten tää taas päässä, koska mä striimaan samalla lentosimulaattoria. Mutta joo, kahvi koostuu vedestä ja pikakahvista. Täysmaito 34,6%. Osaan lukea sokeri. Sokeri on hyvää. Rasvaton maito. Maito on lihavoituna. Eli tässä on täysmaitoa 34,6% ja sitten on rasvatonta maitoa. Vähän rasvainen kaakaojauhe. 0,4% stabilointiaineet, tappa muuten säätöaineet. Aromi! Saattaa sisältää soijaa. Ja tosiaan, no mutta rasvaa tässä on aika vähän, vaikka tässä on noin paljon täysmaitoa. Se on hassua jotenkin, että täysmaitoa ja sitten vielä rasvatonta maitoa. What? Ja sitten vähän rasvasta kaakaojauhetta. Että niin kuin. No mutta toisaalta, tässä ei ole ihan hirveästi rasvaa. Tölkillisessä. No, on siinä aika paljon. Ja sokeria ihan saatanasti. Sokeri on hyvää! Ja suolaakin vähän, mikä on outoa. Mutta! Miltä se maistuu? Ei ole missään nimessä huonoin tämmönen tölkkikahvijuoma, mitä mä oon juonut. Kaikkein eniten säiritsee se, että se kahvi itsessään on justiinsa, mitä voi odottaa pikakahvilta. Tosi valjunmakusta. Siinä ei oikeastaan mitään potkua. Käytännössä tämä maistuu paksulta nesteeltä, jossa on helkkaristi sokeria ja sanotaan, että tämä tuntuu suussa, suutuntuma on enemmän, että tässä olisi enemmänkin rasvaa. Ja ei välttämättä ehkä ihan niin hyvällä tavalla. Suklaa maistuu miellyttävän voimakkaasti. Mutta oikeastaan tämä on sellainen vähän kofeiinipitoinen kaakao, vaikka tämä on oikeastaan vähän kaakaopitoinen kahvi, mutta ei missään nimessä huonoin, mitä on. Tässä on muuten onkin, en huomannut tätä luonnehdintaa, kahvijuoma täysmaidolla, kaakaolla ja aromilla. Se on oikein erikseen mainittu, että tässä on sitten aromia. Varmaan se on jotain suklaa-aromia, veikkaisin, pikemminkin kuin esimerkiksi kofeiiniaromia. Kyllä tämä juo, mutta täytyy sanoa, että se on ehkä niin kuin ainoa, mitä tästä voisi sanoa. Joten suuri tuomioni on.